se seksuaaliterveys. No miten se sitten toteutuu ja kun siihenhän on kaikilla oikeus seksuaaliterveyteen, niin mitä se tarkoittaa? Mitä se Aki sulle tarkoittaa? No ainakin omasta hyvinvoinnista pitäminen ja niin kuin se, että pysyy terveenä ja pitää kiinni niistä oikeuksista, mitä itselle kuuluu. Kyllä. Esimerkiksi tämä, että kun minä en halua, että minun kosketaan, niin että se on sitten aina niin, että ei kukaan tule ja koske siihen itseensä, jos ei toinen halua. Kyllä. Koska mä ahdistun, jos tullaan liian lähelle ja kosketaan. Mä oon sanonut kaikille, että ei ikinä. Että ei niin. Jos sen erikseen anna lupaa, että niitä poikkeuksia ei ole ollut ikinä. Joo. Tosi hyvä. Entäs Miisa? Meillä on, no siis kyllähän täällä kaupungissa on noin järjestetty nämä niinku miehille urologit ja naisille gynekologit ja meillä on ehkäisyneuvolaa ja kaikkea tällaista. Että. No mä sais niin täytyisi tuosta. Jos jotain vaivaa iskee, niin soittaa. Aivan. Ne puhelinnumerot kyllä näytyy tuolta ihan internetistä. Internetin nimellisestä maailmasta. Saatko riittävästi niinku tietoa niistä seksuaaliterveyspalveluista? Netistä varmaan. Siis netistähän niistä nyt, eihän tää siis netistä, ei niistä nyt. Siis ne itsehän ne tiedot pitää sieltä. Harvemmin niistä kuule sulle kukaan tulee silleen niin kuin kertomaan. Vaan pitää olla aktiivinen ja itse metästää sitä tietoa. Jos haluaa tehdä jonkun kanssa niin kuin näitä seksuaalisuusjuttuja, niin jokaisella on oikeus tehdä sitä. Ja niin kuin, että jokaisella on ne omat oikeutensa samalla kaikilla muillakin. Eli ei riipu, onko vammainen vai vammaton henkilö. Samanlaiset oikeudet on kaikilla. Kyllä. Tuleeko sulle vielä mieleen jotain tästä, mitä haluaisit sanoa? Sitä, että mä voin kompata mun vierustovereita sitä. Kaikilla on ne samat oikeudet, on sitten vammaton tai vamma tai musta tai valkoinen tai vaikka sininen. Kyllä. Kaikkia koskee. Samat oikeudet. Ja samalla täytyy muistaa, että meillä on kaikilla samat oikeudet ja samalla meillä on myös ne samat velvollisuudet. Totta. Oli vammainen tai vammaton, ettei ole ihmisiä siitä tilanteesta riippua. Onko itsestä huolehtiminen myös yksi velvollisuus? On. On se mun mielestä. Sekin on myös velvollisuus, että jos olet, no haluaa, että olettaa, että ne oikeudet toteutuu itsellä, mutta sitten pitää myös ostaa muita kohtaan käyttäytyä sillä, että heidänkin oikeudet toteutuvat.